vieras Lompolossa. Eikö se näin ollut? Hyvä. Alku oikein. Se olisi sit niinku lähdön paikka aurinkoisessa kelissä. Tässä alkaa se pärsä tuntia. Kaksi kilsaa takana ja 56 minsaa. 8 kilsaa ja 56 minsaa. Täällä on lunta maassa tähän. Melkein kymppi. Ja tunnin verran. Joo, se on se oikea hetki nytten, niin saisi loppumatkan vedellä vähän märemmin tuolla. Jaaha, kuinka syvä hän on? Jäässä se on. En viitti kaistella Jaha. Mikä on sotasuunnitelma? Tosta. Tämä on 15 kilsan kohta. Tunti 3:06. Yeah.
24 kilsaa käyty ja semmonen 2,5 tuntia. Mittaustornin jäännökset. Ei vaan siellä jossain kohtaa, niin tuo huipullahan näyttäisi joku tönöpä oleva. Tässä meillä on matkaa, meillä on mun mittarin mukaan 27 kilsa. Paljon? Joo. No niin. Ilmeisesti tässä on mittaustorni jäänyt. Kuordapuhe. Ei täällä mitään oikein näe muuta kuin no, on siinä nyt vähän. Aivan. Viido alamäki. Ei kun sanoin vaan, että vihdoin alamäki. Niitä ei ollut ihan hirveästi. Se katoaa yhtäkkiä. Paljon näin. Onneksi tähän tuntuu. We'll be right back.
tähän päälle sitten. Seuraavaksi. Mitäs meillä on tässä näin? Näyttäis semmonen 43 kilsaa. Tie. Pistoho. Ja sillä lailla. Sitten on enää 17 kilsaa. Eteenpäin taas. Taas nähdään mennäks tuon korkeamman päälle vielä, että sopis hyvin kuvaan kyllä. Ja jonkun verran tulee nousu. Yleinen
sääntöhän on, että huipun jälkeen näkyy aina uusi huippu ja eihän se petä tota tälläkään kertaa. Tässä on varmaan 40 minuuttia paukutellut tätä ylämäkeä nyt ja ilmeisesti seuraava 40 minuuttia menee myös. Se mittää. Eihän tässä ole muuta kuin aikaa. Jaha. Pian taas uusi tsekkaus, että joko se oli se viimeinen ja tuleeko se alamäki. Ja nyt on kyllä vahva usko. Miikalle annoin luvan, että saa paahtaa, jos siltä tuntuu. Itse piti vielä vähän säästellä voimia, kun tiesi, että tässä on tämmönen vuori kiivettävänä. Siellä kajastaa vielä. Pian nähdään. No tästä ei nyt ihan täyttä varmuutta saanut. Sen verran pimeä jo, ettei oikein näe. Mut valoi siellä on, niin on siellä jotain elämää. Olisiko se sitten norkamia? Ei toi Tenojoki vaan tähän näy. Alamäki nyt kuitenkin. Tos, mikä se siinä? Se on lomakeskus. Peri ollaan. Olipahan reissu.